että jalkapalloa harrastaessa mä oon itse oppinut, että niin kuin tärkeintä on uskoa siihen omaan tekemiseen ja niin kuin vaan jatkaa sitä, mitä itsellä on tärkeää. Ja mä toivoisin, että se mun kummilapsi ymmärtäisi saman asian ja vaan jatkaisi eteenpäin siihen, mikä sitä itse innostaa, kiinnostaa ja mikä sillä on tärkeää.